Minusta oli tällaiset tuokkaa. En muista kuka se nyt on minun yksi työkaveri, niin jos joku jotain vaivaa valittaa, niin se sanoo heti, että se on raskaana, kunhan puhuu. Ja sekin on raskaana, ne on kaikki raskaana. Kaikki on raskaana. Kyllä mä aika raskas oon, mutta en mä nyt kyllä oo raskaana. Hän sanoi silleen, että se on raskaana, että turhaa siellä. Niin Oli minkälainen perhetilanne sitten kenellä tahansa. Niin. No yksinäisiä varsinkin, niin niitähän se sitten nimenomaan. Ja yksinäiset on nimenomaan raskaana. Niin. Joo. Nyt ei ole pitkään. Niin mie sit kysyy siltä, että no onks miekin sit raskaana, että kun mä mahaa kertynyt tähän, niin se sanoo, että sä oot jo yli-ikäinen. Joo. Ei kelvaa. Ohi mennyt. On jäänyt tämmönen kestopää.